Täällä on mun toinen valmentaja Mikko. Onko Mikko näkynyt blogissa vielä? Ajotelle. Ajotelle, joo. Mut tietysti tiennyt, niin Mikko on mun toinen valmentaja siis. Aamulovlogaaminen on kyllä vaikeeta, kun on herännyt ja ei ajatus kuule yhtään ihan. Mimmo saa nukahtaa tonne jumppaliikeasentoon. Maanantai-aamuisin mä muuten uin aina 6 kilsaa 1,5 tuntia, että se on vaan sitä pitkää kelausta, niin siinä mitä oikein ihmeellistä. Ja se on sen verran tiukka reeni, että mä en kerkeä silleen kuvaa tästä, mä oon koko ajan vaan kelaa. Mutta nyt ei tiedä, mitä mä teen aina maanantai-aamuisin. Mä puhuin siitä, että me tehdään se aerobic-homma, niin se meni se 1,300 nyt rikki. Elikkä me ollaan luvattu se, niin meidän pitää tehdä se. Mutta siinä saattaa mennä jonkin, kun meidän pitää hommata jostain ne asut ja meidän pitää kerätä niin kuin jostain vasta tekee se, niin se on tulossa, mutta en osaa sanoa yhtään milloin. Saattaa hetki mennä ennen kuin se tulee. Tää aamu saldo, 6 kilsaa, takarissa meinas krampata, pohje meinas krampata ja jalkapöytä kramppas. Ja tää johtuu varmaan siitä, että mä aloitin viime viikolla tekee kuntoutusliikkeitä mun jaloille, niin sit mun jalat on vähän väsyneet siitä, tai jumiset. Mä kävin kyllä hierojalla viime viikolla, mutta se ei näkään auttanut kauheasti. Tää kylmältasoleminen ei oo hauskaa, mutta tää on ehkä sellaista palautumiskeinoista, mikä auttaa mun mielestä mulle eniten, mistä mä teen tätä. Pahaa, että kun halli on suljettu, niin saunat ei vissiin päällä, niin ei pääsisi lämmittele. Paitsi, että täällä on kouluryhmiä tänään, niin sauna olikin päällä, niin mä pääsin lämmittelemään. Sen kunneksi, että mä pääsin saunaan, niin mä ajattelin mennä toisen kerran kylmäaltaaseen ja hyppään pommilla sinne. Ja en hyppää normaalisti pommilla, mutta mä teen sen teidän viihteeksi. Toivottavasti tää kamera ei kastu. Toinen kerta kylmäaltaassa ei ikinä niin paha kuin se eka kerta, että siihen tottuu. Varsinkin kun tulee saunasta, niin ei tää enää niin paha. Mut se eka kerta on kaikkein pahi. Ja siis mitä useimmin käy, niin sitä helpompaa se sitten on. Eikä se ala riittää tältä aamulta. Sit syömään nukkupäikkärit. Seinänä tänne, että tämän niin voi merkata tänne pudotusmaksimi ekana, niin menee. Ja sen jälkeen hyppää vertikaalihyppyä ja merkkaa tuonne Mikkoon kerralla pääsee. Ja tää näkyy sen, että niin näkyy, että mä hävisin Mikolle 4 senttiä. Ai. Ja maan päälle merkitään melkein 50 äijä. Niin. Näkee sen, että tällainen NFL-kombinetyylinen pomppitesti. Kyllä. Pitääkö mun kokeilla? Haluatko kuvata? Se ei kannattaa niinku semmonen lämmittely maksimi. Sinne vaan sitten pakellaan. Sitten vaan hyppäät sinne. Joten ei laittaa. Täppää. 2,39. Ja hyvä. Siihen näette myös krampata aamulla, vaan se ei ollut. 3 metriä. Eli 3 - 2, 3, 8, niin se on niinku 42. Neku, hetkinen, 52. Ei kun 62, kato kun ei toimi. 62 sen. Hello! Harmaa sieltä sivusta laittaa. Missä se 3 on? 3 metriä on siinä. Tossa. Siinä on 3 metriä. Tää tulee kun mies tää kamera alas. Tossa. Viiva ja T päälle, tai mikä nyt haluat laittaa omaa? TV, niinku TV. Mä vein jo kameran pois, mutta fanni halusi, että mä kuvaan. Fanien toiveesta, niin mä oon takaisin Teemun vlogissa. Kyllä. Siinä oli jo. Tää on niin hyvä. Olisiko ollut 2,70. Wow. Se on Teemu saman verran kuin sulla.
Se on saman verran kuin sulla on tässä. Onko? Joo. Mä saan laskea, niin mä jaksan laskea. No mä laskin, kun mä halusin tietää, että meneekö se enemmän kuin sä. Joku päivä mä pystyn sellaisen tuloksen, että sä et rikosta ikinä. Mut pomppu on mun niinku vahvuus. Anna mulle tää. Anna mulle tää hetki. Onko talo, talo. Kiitos, okei. Mitä? Mutta se oli toisaalta samaa. No mut kyllähän sulla pitäis olla vähän enemmän voimaa. Mä oon keskimatkurin hylky, ei mun tarvi ponnistaa. Okei. Okay. Antti antoi mulle tämmösen hotellihuonekortin ja mä olin silleen... Keurauha! Salaisuuksia. Viis hyppyä sitten ja tähtä, että nyt kun TV:llä on tuolla 3 metriä, voit itse katsoa mistä hyppäät. Hopp! Tämä on päivän maksimisiin. Mä säätti vaan. Se on ihan okei. Raskasta. No niin, fani. Nyt olis mahku voittaa, mutta... Paransit sä tossa äsken paljon? Huono sit. No nyt on kauhea paine parantaa. Kyllä se menee. Paljon se pitää hyppää. No se on paremmin. Joo, mä näen sen, mä näen sen. Onneks mä voin tuomaroida täältä menneeksi vai ei? 2.5. Eikä ollu. Se jäi vajaaks! Tää yksin tää videotarkistusta täältä. Puol sentti enemmän kuin Teemu. Onneks olkaa. Kiitos. Ette kattonut kun mä olin. Ei, kamerakaan ei ottanut. Voi jumala. Ei, videolle ei tapahtunut. Ihan pakkaa. Hetkinen. Mulla on vielä yksi pomppu jäljellä. Mutta musta kyllä tuntuu, että se ei tuu parantua enää tänään. Minulla on pomppu fiilis, vähän harjoittelin meidän aerobik-videoon. Oh! Mä etin täältä kaikki kuvakulmat. Ei, tänään jo hyppypäivä. Voi ei. Joo, meidän aerobik-videosta tulee kyllä niin liit. Meidän pitää hommata vaan ne asuun. Se on se vaikea. Mut se on joskus tulos. Mene hyvin tää menee. Menee, menee. Mun lemppari oli se. Tässä on vähän sneak peekkiä seuraavaa. Mut tää toisinpäin helppo. Mulla ainakin meni ihan sikkaasi, kun mä pysin toisella puolella. Mä jäi paljon. Et on nyt mun. Heikkinen vaan. Mä menen katon. Hanni ohi. Oho. 50 äijä hyppää paremmin kuin tommonen Timmi Olympia. Tästä huomaa. Se tulee. No niin, täällä on videotarkistus. Varri. Visuaali. Taisi mennä. Kyllä se meni. Mä sanon ainakin, että se meni. Mutta sun oli toi lähtöpäsi. Mikä siinä oli lähtöpäsi? Eikö se yritti nyt mennä sen viikon? Mä olen sulla 9. Ei, kalastamisessakin on oleellista se, että kalastaa itselle kalat, eikä hae kalat. Mä en tehty sitä ymmärtänyt, mutta... Eikä lähdetä uima. Täältä kuuluu varmaan ihan hirveä ääni, kun tuolta valuu koko ajan vettä. Niin jos toi äänenlaatu on huono, pahoittelen. Outro pitää tehdä. Niin. Pomppu. Okei. Okay. Pomppu. Mitä? Oli sanomassa pomppukuningatar. Kiitos. Fanni uusi lempinimi. Pomppukuningatar merch tulossa. Vähän niinku Iron Jordan, niin sit on pomppukuningatar. Totta. Sellaset siistit sneakerit tulossa pian. Ei oikeesti oo. Mut hei, kiitos että katsoitte tämän päivän jakso. Ja loppuviikosta me varmaan tehdään taas meidän outoja palautumiskeinohommia. Aijaa, mä olin jo innoissa. Ei meillä ole vielä asuja. No. Mutta loppuviikosta tulee palautumiskeinovlogi, jos meillä on aikaa. Onko viikonlopun päällä? Joo. Noniin. Palautumisvlogi. Jännittävää, mikä seuraavaksi tulee sieltä. Stay tuned. Selviää loppuviikosta. Fanni! Täällä on... Sun nyt kusetus paljastunut. Mennäänpäs tonne hyppypaikalle kuules. Mimmu just huomasi jotain erittäin mielenkiintoista. Nyt muutama asia tutkitaan. Mitä väärin? Tää todistaa myös sitä, että miten paljon punaiset lohikäärmeet huijas JSL:ssä, että niiden voitto pitää hylätä. Sä eilen sanoit, että sä hyppäsit korkeammalle kuin mä. Sulla
Fanni 61, mä 62. Mut sit mä paransin tosta. Tää ei lasketa tommosia. Ai paransin. Mut sitten, niin, mitä Mimmu huomas? On mukaan 201. Niin, 201. 209. Hei, mehän kuule, noniin. Mehän testaa siihen. Niin. Nyt tarkastetaan. Tarkastukseen. Rehellisyyttä. 209. Elikkä tähän näin. No niin, se on nyt jo. No niin. Saako nyt? Kunnolla. No mitä? No niin, se kävi kahdessa. Hei, mehän nyt kurotat silleen oikeesti. No niin, onhan se. Mäkin otin silleen. Me ainakin tehtiin silleen ihan niinku... Ei kun normaali asento. No hei, mäkin menen normaali asentoon. Anna mä näytä. Okei. Niin. Sit mä mittaan uudestaan. 2-3 kassia oli kurauttamalla. 2-20. 2-20? Aika hyvä. 2-20, eli tosta lähtee. Täällä oli... Mäke oli mittaamisesta vastuussa. Noni. Mikä se oli? 2-20? No niin, ei mullakaan kuin 2-10. Niin. Tää on ihan vääryyttä. Elikkä mulla plus 18 tohon tulokseen, elikkä 80. Onko? Et plus 18. Paljon siitä tulee? 2-20. Eikö se oo 18? 18. Noniin. 80. Noniin! Mitä sanotaan? Olisin pitänyt eilen kunnolla. Niin. Täällä on huueltu, että mä hyppäsin korkeammalle kuin Teemu. Niin. Sit mä pistän kun 80 taulun ja Fanni jäi jonnekin eskariin tolla tuloksella. Ei olla yhtään kilpailuhenkisellä. Mä vielä hyväksyn ja onnittelin ja kättelin. Niin. Ja ihan turhaa. Mitä onnittelin? Ei toi mittausvirhe on mun syy. Fanni, mä katsoin vaan sen tuloksen silleen, okei, hienoa. Mutta se myös mittausvirhettä lukuun ottamatta, niin... Okei, se oli mun matematiikasta, niin. Mistä se sen pikki. Sä käytit hyväksi sitä, että mä en osaa laskea matematiikkaa. En mäkään osaa laskea. Mä en edes yrittänyt laskea. Mä ihan vilpittömästi luulin, että se meni jolle. Mut mä laskin sen tähän. Noniin, vääryys korjattu. Mä nimeen tän vlogin, että Fanni voitti mut. Ja sitten totuus paljastuu tässä ja, niin kuin jakson myötä. Tää perustaa vähän kovaa kannata, että mä voin Niin, mä en ikinä exposea itteeni omissa vlogeissa. Että. Mutta vääryys korjattu. Nähdään ensi jaksossa. Meidän pitää saada vielä jengiä siihen tulee meidän kanssa. Totta. Elikkä... No.